on tässä nyt tällainen Mercedes-Benz S350. Todella hieno luksusauto kyseessä. On mahtavat nahkapenkit täällä ja todellakin ihan vois melkein verrata erittäin laadukkaisiin hyviin sohviin. Mutta silti on niin tukevat ja hyvin ajoon sopivat ja on erittäin hyvä. Todella hieno ajella tässä ja tutustua tässä asiaan. Laitetaanpas näin kuvauslaitteet kohdalleen. No niin, ja sitten pistetään virta-avain lukkoon ja menoksi. Tää on automaatti, näin, ja jarrupoliin pohjaa ja käynnistämme auton. Joo. Vaihteet on tässä viiksessä tällä tavalla. Pieni varoitusääni oli lähellä olevista autoista. Noin, ja tästä sitten näin me lähdemme liikenteeseen. Ai, kyllä on mukava ajettava tämä. Kyllä laatu on se, mikä puhuu. Kyllä. Tällainen auton kuuluukin olla. Tää on just sellainen, mikä jokaisen tulee jossain vaiheessa elämäänsä hankkia. Tämän kaltainen isompi Mersu, jossa on hyvä laatutaso vielä, varustelutaso ja tällaiset. Maisemat kuluu mukavasti, aika kuluu mukavasti tässä ja ajaminen ei edes tunnu ajamiselta, kun tää on niin levollista ja nautinnollista todella. Täytyy vaan muistuttaa itseään, että kyllä tässä ratin takana ollaan ja liikenteessä ollaan, että ettei kokonaan ajattele, että olohuoneen sohvalla istuisi vaan ja nauttisi siinä olostaan. Jaha, käännytäänpä sitä nyt seuraavasta vaikkapa oikealle. Näin. On kyllä niin miellyttävä tässä käännellä rattia. Kevyt ohjaus tietysti ja silti sopiva tunnokas. Ja nyt kyllä lähtee. Pehmeästi menee nämä tällaiset korokkeet, hidastuskorokkeet. Ei tunnu yhtään niin kuin, että mitenkään. Se menee niin silleen niin kuin oikein nätisti siitä, että ai ihanaa. Ei meitä ei edes estä eikä pidättele hidastustöyssyt. Okei, toki nopeus muuttuu siinä kohtaa. Tietenkin on pakko hidastaa, eihän niihin täysiä voi ajaa, mutta sitten kun siitä yli mennään, niin se on semmoinen niin pehmeä se tuntuma siihen, että ihan kuin pumpulilla ajaisi. Ja silti auto tuntuu hyvältä, hyvin hallittava auto.